ja se on kova. Hei, täällä on maalissa Mikki Kunttu. Oliko se niin, että tänään Himos Trouble 3-7 takana? Kyllä takana, että tänään koetteli aika kovaa kyllä. Että niin kuin tämä on lajis niin kuin tosi monta kertaa, niin pienikin ylimielisyys kostautuu. Ja tänään se koski tuota energiatankkausta, että mulla oli aivan liian vähän mukana mitään. Ja tokakiekalla jo sitten tuli tavallaan noutoja sillä osastolla. Sitten se oli taistelemista huolosta seuraavaa. Mutta kuuluu lajiin, että niin pysyy nöyränä. Mutta hieno reitti, ihan mielettömän hienossa kunnossa kaikki polut ja sopiva haastava tällaiselle päälle 50-selle hiippailijalle. Ihan mieletön. Täällä on aina hieno olla joka vuosi. Tää on ihan uskomattoman hieno tapahtuma. Kuinka monta kertaa sä oot ollut aikaisemmin täällä? Mä oon ollut kesäkisassa vissiin pari kertaa, olisiko 2 tai 3 kertaa talvella. Ja viime vuonna kans 2 kisaa ja tänään sitten, tänä viikonloppuna eilen yökisa ja sitten tää. Pitkä kisa tänään, että keksikää lisää vaan, kyllä me tullaan. Mikä jos sä niin kuin, kokemuksia Himos Trailista summaisit, niin mikä on se niin kuin, juttu sun mielestä, mikä on niin kuin, tyypillistä Himos Trailia osallistujien näkökulmasta? No ehkä kaikkein tyypillistä, mikä ekana tulee mieleen, että on älyttömän hyvin järjestetty. Jotenkin tämä on hirveän luontava tulla ja hyvin merkattu reitti ja teidän some on ihan loistavaa ja hyvää jengiä. Ja sille toivoisin, että tänne tulisi paljon enemmän väkeä vaan, että kun tuonne polulle mahtuisi vaikka kuinka paljon vielä. Nyt hei, täällä on sen verran vilpone, että sulla on pitkä reissu tänään takana. Nyt kannattaa lähteä palautumaan, ottaa energiaa sisälle, vähän kuivaa vaatetta ylle, saunan kautta liiteriin syömään. Ja onko se suunnitelma sitten sen jälkeen minkälainen tälle viikonlopulle? Kyllä meillä ultrailla on tapana sillä, että me mennään aina päätyyn asti ja otetaan aina se pisin matka. Eikä se ole sama noissa afterparteissa sitten tänään. Hei, tuo on mahtava suunnitelma, eli pitkän kaavan kautta mennään. Nyt ei montako palautumista liikkeelle. 37 km.